kaikki, mulla on tänään hiustutoriaali, tai siis kampaustutoriaali tähän kampaukseen. Tää on mun mielestä ihan täydellinen, jos on vähän pörrönyt tukka. Mulla oli eilen kiharat mun hiuksissa, niin mun tukka oli vähän sit semmonen käkkärä, että mä en halunnut pitää sitä tänään auki. Ja sit mun mielestä on ihan täydellinen just, jos on vähän liikainen tukka, koska kaikki tukka on siis ylhäällä. Ja tää on ihanaa vaihtelua johonkin mesipaniin tai sit niinku perusponin häntäkampaukseen. Ja mun mielestä on ihan täydellinen siis tämmönen bad hair day -kampaus, second day hair -kampaus. Mut ennen kaikkea mun mielestä on niin älyttömän sporttinen ja tämmönen niinku ihanan erilainen, vähän tämmönen badass Lara Croft -tyyppinen kampaus, että mun mielestä tää sopii tosi hyvin salille tai kun menee treenaamaan. Ja nopeasti ehkä kun katsoo, niin näyttää vaan siltä, että aha, tuossa on ranskalainen ja sitten on levitetty tuo loppu. Mutta kyllä tässäkin on pieni twisti. Ja tää on kuitenkin tosi niin superhelppo tehdä ja yksinkertainen. Niin tää pystyy ihan kuka vaan oppimaan. Ja jos haluat tietää, miten mä tein tämän kampauksen, niin jatka katsomista. Ja nyt aloitetaan. Ja mä varoitan jo valmiiksi, että mä käytän tällä videolla oikeastaan pelkästään Redkenin tuotteita. Tää ei ole Redkenin sponsaama video, mä vaan mä sain Redkeniltä tuotteita testattavaksi, koska Tubecon, ja mä oon Tubeconissa tekemässä Redkenin tuotteilla niin noita pikakampauksia, niin mä halusin nyt testailla mahdollisimman montaa tuotetta tällä videolla, että mä sit tiedän, miten nämä tuotteet toimii. Eli mä en osaa näitä vielä suositella, koska ihan ensimmäistä kertaa käytän. Ja mulla on nyt tässä aika hienosti tämmöset sotkuset hiukset. Mutta lähdetään nyt tekemään ensiksi. Eli mä oon kokeilla ensiksi Redkenin Pillow Proof Blow Dry 2 Day Extender Oil Absorbing Dry Shampoo. Elikkä siis tämmönen pinkki kuivasampoo, joka pitäisi olla tosi kevyt ja poistaa tai imee rasvaisuutta hiuksista ja neutraloi epämiellyttäviä tuoksuja ja pitää muotoilun tyylin puhtaan tuntuisena ja raikkaana pidempään. Eli ei ole sitten ilmeisesti mikään semmonen kauhean jauhonen tai mikä toimisi niinku kampausten pohjalla kauhean sillain vahamaisena. Kokeillaan tätä nyt alkuun. Mä en tiedä, se on kiva suihke. Ja tuoksuu tosi kivalta. Noin, nyt mä vähän aikaa hieron, mut on siis tosi kevyen tuntunen täällä. Katsotaan, ottaanko mä tonne vähän lisää. Sitten on hiusten harjauksen vuoro. Ja mä käytän mun, mikä tää oli, Thick and Curly Tangle Teaseri. Sitten tässä seuraavasta tuotteesta mä oon erityisen innoissani, ja tääkin on taas Redkenin Braid Aid 03 Braid Defining Lotion. Eli siis joku letitys, niinku tämmönen voide. Niin lähdetään kokeilemaan, miten tää toimii. Kun mä oon letittää nyt siis tästä taaksepäin nyt ensin, niin laitetaan sitä nyt näihin päällihiuksiin. Tai ensimmäisiin päällihiuksiin. Tää antaa näihin semmosen... Joo! Hei, tää voi ollakin ihan sika hyvä juttu. Mistä vielä vähän lisää, yhden pumppauksen. Ja vedän tästä vähän tälleen alaspäin. Oi, tää tuntuu tosi hyvälle. Tuntuu, että niinku letittäminen tuntuu niinku helpommalta heti. Siis sormiin jää semmonen, ei tahmee, mutta kuitenkin semmonen, että varmasti saa pidettyä hiuksista hyvin kiinni. Mut sit hiuksiin jää kuitenkin sit semmonen tietyllä tavalla sileä tunne, ettei niistä tuu semmoset karheet, mitä voi tulla usein jostain suolasuihkeesta tai semmosesta. Niin lähdetään katsomaan, miten tää letittäminen toimii nyt sitten. Eli mitä mä aion tehdä, niin mä lähden tekemään mulle ranskalaista lettiä. Ja mä otan tästä päältä osion hiuksia. Ja ranskalainen letti tosiaan tehdään niin. Eli tavallinen letti, eli hiusosiot laitetaan aina toistensa yli, tai keskimmäisen yli. Eli alku tehdään tosiaan niin, että kerran mennään jokaisella yli normaalisti. Näin. Ja sitten kun mennään yli, niin sitten sinne lisätään aina sitten samalta puolelta pieni osio hiuksia. Sitten taas mennään yli ja lisätään osio. Ja näin tätä tehdään
niin kauan, että päästään tonne niin kuin tavallaan takaraivolle, mihin mä aion lopettaa, koska mä aion tehdä sit ponnarin. Sitten kun mä oon päässyt niin kuin tähän asti tän letin kanssa, niin mä letitän tän letin vähän matkaa normaalisti. Ja sit mä pistän sen hetkeksi ponnarilla kiinni, ettei se lähde purkaantumaan. Sitten mä otan mun hiusten värisen, tai suunnilleen mun hiusten värisen ponnarin. Ja mä kerään mun kaikki hiukset niin kuin nyt tällaiselle korkealle ponnarille. Toivottavasti näkyy tällä hetkellä, mitä mä teen. Mutta sillä lailla, että se letti menee niin kuin nätisti sinne. Mulla on sen verran paksut hiukset, mä otan vielä varmuuden vuoksi toisen, ettei se lähde purkaantumaan. Ja sit mä avasin jo sen letin, tai otin letin ponnarin pois, niin mä nyt avaan sen. Ja kiristän, pidän huolta, että tää on tosi tiukkana. Eli nyt pitäisi näyttää jotakuinkin tältä. Ja sitten mä harjaan tän ponnarin. Noin. Sitten mä otan tän mun ponnarin ja jaan sen kahteen yhtä suureen osaan. Ja mä pistän toisen osan klipsillä pois tieltä nyt toistaiseksi. Noin. Ja sitten toisen osan, niin mä letitän ja mä otan taas avuksi tätä letitysvoidetta. Ja mä letitän tähän ihan tavallisen kolmen osion letin. Sitten kun pääsen loppuun, niin pienellä läpinäkyvällä kuminauhalla kiinni. Noin. Ja sen jälkeen mä letitän tän toisen puolen tismalleen samalla tavalla. Ja taas kun päästään loppuun, niin pienellä läpinäkyvällä kuminauhalla kiinni. Eli nyt meillä on kaksi lettiä täällä. Ja kai tän vois niin kun näinkin jättää, jos haluaa. Tai tosta vois tehdä vaikka kolme lettiä silloin, kun sen tukan jakaa. Mutta mä otan tästä pienen läpinäkyvän kuminauhan valmiiksi. Ja mä teen näistä, tai kiepautan nää niinku toistensa ympäri. Ja sit kun mä pääsen loppuun, niin mä pistän ne molemmat läpinäkyvällä kuminauhalla kiinni. Ja valmis kampaus näyttää tältä. Kiitos oikein paljon, että katsoit tän videon. Muista jättää videolle peukkuja ja palautetta, jos tykkäsit tästä. Ja muista myöskin tilata mun YouTube-kanava, jos haluat nähdä lisää videoita multa. Kaikki mun sosiaalisen median linkit on tuosta alapuolella, jos kiinnostaa käydä tsekkaamassa, niin ne löytyy sieltä. Mutta mulla oli kaikki tässä tällä kertaa, niin joten mä sanon teille vaan heipat. Moi moi!